Naturally. Luonnollisesti. Nearly. Lähes. Neatly. Siististi. Nicely. Kauniisti. Officially. Virallisesti. Openly. Avoimesti. Painfully. Tuskallisen. Patiently. Kärsivällisesti. Perfectly. Täydellisesti. Physically. Fyysisesti. Playfully. Leikkisästi. Poorly. Huonosti. Positively. Positiivisesti. Powerfully. Voimakkaasti. Promptly. Viipymättä. Properly. Asianmukaisesti. Punctually. Täsmällisesti. Quickly. Nopeasti. Randomly. Satunnaisesti. Rapidly. Nopeasti. Rarely. Harvoin. Readily. Mielellään. Really. Todella. Regularly. Säännöllisesti. Repeatedly. Toistuvasti. Restfully. Levollisesti. Roughly. Karkeasti. Rudely. Töykeästi. Hei hei.